Nytkö meitä tultiin hakemaan? Ei sen. Sitten meillä on itse asiassa tämä bändi periaatteessa tämmönen itse toimia. Ikoni, idoli, mikä se nyt onkaan. Tämmönen ehkä yli jumala. Yli pappi suorastaan, niin on Jampa Tuominen nyt. Teille tulee vähän lisää Jampa Tuomista. Myös naapuriin ympärillään, minun lähtö sattuin, mä häntä rakastan. Lapsuudesta saattakun, ystäväni hän oli mun, antoi myös lupauksen, on pienemmän teinen. Saava kyllä pitu merjaan, kun tämä haettiin, täällä sinua naataan, tuntemaan pyrkittiin. Kiitos.